Olen vain yhdellä kädellä liikenteessä. Ja spämmiviikko on loppunut. Ja nyt jatkuu uudenlaista spämmiviikolla. Tämän sarjan, mikä ei ole edes sarja, vaan yksittäinen jakso. Mutta leikitetään sarja. Tämän sarjan sponsoroi paljon hyvä suomalainen arkijuusto. Ja minä valehtelen sillä, että tätä oikeasti sponsoroi joku. Minä näytän teille ihmisille, kuinka rakentaa hyvä, simppeli voileipä, johon kuuluu vain juustoa. Tein tämän siksi, koska ei ole mitään tekemistä. Ja miksi tämmönen lyhyt ohje, tämmönen yksi tylsä ohje? Minulla ei ole rahaa ostaa niinku mitään muuta ruokaa. Joten ostin vaan leipää ja juustoa. Voi oli kaapissa. Olin puolitoista kuukautta pois kotoa. Ja ainut juttu, mitä me löysin jääkaapista, oli tämä voi. Se on pirkka, 60% margariinia. Mä en tiedä, mitä tuo 60% tarkoittaa, mutta haluaisin olettaa, että se on suolan määrä. Ja tämä voitelu on hyvin, hyvin tuskallista, sillä minä käytän vain yhtä kättä, jos ette sattumoisin nähneet, vitun idiootit. Koska mulla on toinen käsi varattu tälle kameralle ja mulla ei ole standia, että kameraa varten, jätin sen Lappeen rantaa, paikka jossa minä synnyin ja asuin noin 17 vuotta. Tai 18, en mä muista, mutta kuitenkin asuin siellä tosiaan koko loppuelämäni, siis alkuelämäni, mutta vitut siitä. Tämä on leipä ja leipää pitää voidella. Sitä ei tarvi voidella. Moni ihminen ei edes käytä voita, sillä ne luulee, että se lihottaa. Se kyllä voi pitää paikkansa, jos et osaa käyttää voita oikein. Mutta jos sä käytät voita oikein, se voi jopa laihduttaa. Ainakin mitä mä oon saanut irti tuolta internetin ihmeellisestä maailmasta. Ja koska minulla on vain yksi käsi käytössä, otan ton muovin kokonaan pois. Ja nyt se vähän teen tämmöisen asian. God damn it! Tää kestää vähän aikaa. Mutta idea on se, että minä otan 5 viipaletta. 4 ekaa viipaletta menee suoraan kokonaisena näiden leipien päälle. Mutta se viimeinen minä jaan. Tämä video on tosi hyvään tarkoitukseen tehty. Ja tämä voi todennäköisesti olla koko internetin suosituin ja kaikista entertainment-tein video, eli viihtyisin video. Tässä on tosi paljon voita. Tässä on toiseksi voita. Tämä lautanen, olen käyttänyt sitä jo muutaman kerran. Näitä samoja leipiä varten. Olen elänyt jo 2 päivää näillä leivillä ja kohta pitää ostaa uusia leipiä. Nyt odotamme 30 sekuntia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yto, kaato, koota, nyt, vito, tuli nyt 30 sekuntia. Selvästikin. Tää voi näyttää ihraiselta. Ja sitä se Jussissa onkin, että mulla ei oikeastaan mitään sanottavaa. Oikeastaan se voi näyttää ihraiselta, koska tässä on lamppu tässä mun kamerassa. Se lamppu häikäisee tai laittaa tuon pinnan kiiltämään. Mutta nyt kun mulla ei ole toista kättä, jolla mä revin tämän niin kuin osiin, niin minä teen tällain.
Voitte käyttää veistäkin hyödyksi. Ilmiselvästi. Ahaha. Ilmiselvästi. Ahaha. Ilmiselvästi. Ahaha. Nyt minä laitan tämän taas 15 sekunniksi uuniin. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3,
4, 5, 6, 8, 9, 10. Ja sen ei pitäisi olla kokonaan sulanut, sen pitäisi vaan olla vähän sulanut. Tää sulas jo aika rutkasti, ja olen pettynyt tähän, mutta koska se ei sulanut kokonaan, ja annoin sen säästää oman olomuotonsa sinne, missä se olikin. Niin, nyt se maistuu varmaan yhtä hyvälle kuin sen pitäisi, mutta sen ei pitäisi olla näin sulanut. Siellä pitäisi olla enemmän tätä vähän kellertävämpää keltaista, eikä tätä vaaleampaa keltaista. Nyt on varmaan paskanmakuista. Kiitti kun katsoitte. Moikka!